Tyttö ja vauva. Vauvan lelu oli kuussa ja myös härkä oli paikalla. Härkä meni tytön ja vauvan perään. Lelu putoaa maahan ja härkä juoksee karkuun. Tyttö nostaa lelun ja ne lähtevät pois. Tyttö alkaa lentämään, koska hän on kuussa. Tyttö hyppää tosi korkealle ja lentää. Tyttö putoaa ja härkä tulee paikalle. Tyttö katsoo härkää, kun se ryntää vauvaa kohti. Tyttö pyörtyy. Härkä ottaakin vauvan lelun ja lähtee pois. Tyttö herää ja huomaa, että vauva onkin paikalla ja on helpottunut. Olen kummitus, tulin sinua auttamaan. Härkä, tiesitkö, että olen vahvempi kuin sinä? Autot olivat menossa kesämökille maan päällä, kunnes tuli paha kuningatar. Paha kuningatar loitsui autot avaruuteen ja seurasi autoja avaruuteen ja kutsui kätyrinsä. Härkä, tule tänne heti paikalleen. Ja niin kuningattaren härkä tuli. Mutta on myös hyvä kuningatar. Myös hyvällä kuningattarella on kätyri, jättiläishämähäkki. Hämähäkki siirtää auton pois tieltä. Härkä yrittää käydä hämähäkin kimppuun, mutta hämähäkki väistää. Hämähäkki ja härkä lähtevät muualle tappelemaan ja kuningattaret jäävät kaksin. Hyvä kuningatar heittää pahaa kuningatarta planeetalla. Paha kuningatar heittää takaisin asteroidilla, mutta hyvä kuningatar väistää. Hyvä kuningatar heittää paha kuningatarta autolla. Paha kuningatar nousee ylös ja yrittää heittää maapallolla. Mutta tornado tulee. Tornado vie pahan kuningattaren pois ja heittää kuningattaren kakkaan. Paha kuningatar nousee ylös ja hänen päässä on kakka. Hänellä oli huono päivä. Mutta onneksi kakan saa aina pestyä pois. Hyvä ja paha kuningatar päättävät sopia riitansa ja pahasta kuningattaresta tulee myöskin hyvä. He alkavat pelata palloa. Paikalle saapui paha avaruusolento. Hän yritti pilata uuden ystävyyden kakkaamalla kuningatarten päälle. Mutta edes kakka ei voi pilata ystävyyttä. Minä olen avaruusolento. Olen pohjimmiltani kiltti hirviö ja haluan vauvan. Minulla on vauva. Valloitan auringon. Laitetaan lippu aurinkoon pystyyn. Aurinkotuolit. Ja nyt otetaan aurinkoa vauvan kanssa. Nukahdan. Kappas, ilmainen vauva. Vien sen kotiin. Vauvani katosi. Äkkiä etsimään se. Anna se vauva tänne. Löytäjä saa pitää. Oi ei. Vauva, otappa tähän ruokaa. Ei
Ei se nyt noin paha voinut olla. Maistan itsekin. Kammottavaa. Ei ihme, että vauva karkasi. Koston aika. Lyön sinua lipulla. Au, Lyö sinäkin, vauva. au. Minä halusin vain perheen. Tulipalo, tulkaa auttamaan, salaita kynttilästä. Se olin minä. Siitä. Ei vauva, älä korkaa. Mene takaisin sänkyyn. Mä liiskaan sut, Spider-Man. Round 2, fight. Ai, se löi mua. Kakkaa, voi ei. Ällöttävää, mitä sä teit? Ai. Spider-Man.